oppimatkani seinäjokelaisiin tekijäihmisiin jatkuu. Tänään menen tutustumaan Pia ja Anu Luukkoon. Pia johtaa Pohjanmaan Raudoite Oy:tä ja Anu johtaa Uppalan kartanoa. Molemmat on siskoksia, totta kai, ja molemmat on yrittäjiä ja molemmat harrastaa ratsastusta. Mä en ole itse ikinä ratsastanut muuta kuin joskus pikkusta poniajelua, mutta kunnon hevosella en ikinä. Mua jännittää ihan sairaasti. Tästä tulee mahtavaa. Hei, joku kysymys on yrittäjistä, niin mun pitää kysyä heiltä, että yrittänyttä ei laiteta. Mitä se tarkoittaa? Ja jos laitetaan, niin mihin laitetaan? Mennään katsomaan. Hyvät harrastukset on hyvää vastapainoa työnteolle. Harrastusten kautta voi myös oppia paljon asioita. Niin on käynyt Anulle ja Pialle, ja niin on käynyt myös minulle. Minä olen oppinut urheilusta paljon asioita, ja minä opin taas tänään paljon asioita. Minä opin ratsastamaan. Ja loppujen lopuksi vielä yllyimme kilpailuun. Aika upeasti kilpailu mun osalta menikin. Tekemisen kautta oppii parhaiten. Ja tossa mentiin niinku suoraan tekemään. Kyllä. Kyllä. Mitenkä mulla meni? Mahtavasti. Todella siis hyvin. Ei muuta kuin tästä uusi ura. Mulla oli hyvät opettajat. Te ja Sanna täältä, kun opetti, niin se tuntui vaan niin helpolta. No kyllä se vaatii siinä, kyllä se niinku itsensä voittaminen ja uskallus on mukana siinä niinku tuossa hevosen kanssa tekemisessä, että ja niinku luottamus sit siihen toki se opettaja siihen hevoseen, että joo, mahtavasti uskallisit heittäytyä. Kyllä. Ja yhteistyökin aika hyvä, että hyvä hevonenkin auttaa. No joo, kyllähän se tekee aika paljonkin siinä. Tämä on tietysti vähän silleen välineurheilua, että joo. Minkälaisia asioita teidän tämä ratsastusharrastus on opettanut teille esimerkiksi yrittäjyyteen? Mun mielestä ainakin tällainen vastuuntunto, siis se kun on ollut oma hevonen, niin silloin ei ole tavallaan sellaista huilipäivää, että ei voi, jos ei huvita mennä, niin voi jättää sikseen, että jos on kipeä, niin pitää hommata joku tuuraamaan ja muuta, että ne tietyt työt on aina niin kuin hoidettava. Ja sitten ehkä sellainen, niin kuin, mitä mulla ainakin kilpaileminen antanut, niin joskus on niin kuin jännittänyt ja tosi paljon, ja mä oon miettinyt joskus siellä kenttäratsastus lähtee karsinassa, että mä oksennan ja kuolen, ja miksi mä niin kuin teen tätä itselleni, että on niin, niin kuin jännittävää. Ja sitten mä joudun mennä siitä mun mukavuusalueen ulkopuolelle, ja mä oon niin, se on niin mahtava fiilis, kun sä oot niin kuin suorittanut sen. Niin tavallaan mun mielestä yrittäjyydessä, niin kuin jos koko ajan tuntuu hyvälle, niin silloin sä et kehity. Että aina pitäisi mennä se oman mukavuusalueen ulkopuolelle, niin silloin niin kuin tavallaan sä saat siihen sun työhönkin jotain. Ja musta se on sieltä ratsastuksen kautta tullut, että täytyy niin kuin uskaltaa ja tehdä sellaistakin, mikä ei aina vaan ole niin kuin kivaa. Että aina ei voi mennä käyntiin, jos pitää myös laukata. Allekirjoitan nuo kaikki. Mä itse uskon, niin kuin, että kun itse on urheilija, niin ihan sama asia. Mun oma harrastus muuttuu työksi ja en voi sanoa sitä ollenkaan, että se on työtä, vaan se, että sama juttu yrittäjyydessäkin, että sitä ei loppujen lopuksi voi olla, että ei ajattele työtä, vaan koska se on sitä niin kuin omaa elämää ja elämäntapaa. Ja tässä ehkä samalla lailla kuin yrittäjyydessä, että sä et ole koskaan valmis, vaan aina on jotain lisää opittavaa ja pitää kehittyä ja just jokaisen päivään tulee jotain uutta. Hyvä. Nyt olisi mahtavaa mennä tutustumaan teidän yrityksiin. Mennään aluksi Pohjanmaan Raudoitteelle ja sen jälkeen mennään Uppalan kartanoon. Yes. Mennään. Ratsastamisen jälkeen hyvillä fiiliksillä halusin tutustua Anun ja Pian yrityksiin. Aluksi kävimme Pohjanmaan Raudoite Oy:llä katsomassa, kuinka rautaista duunia siellä tehdään. Ja sen jälkeen suuntasimme kohti Uppalan kartanoa. Pia ja Anu, teissä virtaa yrittäjäveri. Kuinka pitkältä ajalta sitä oikein, niin kuin, mikä teidän suvun tausta on niin kuin yrittäjyydestä? Varmaan se on tullut äidin maidossa vuosien mittaan, että on ollut äitiä, äidinäitiä, hänen isä ja niin edelleen. Melkein niin kauas kuin muistaa, niin on ollut yrittäjyyttä ja kyllähän se helpottaa tavallaan sitä yrittäjäuran valintaa, jos perheessä on yrittäjyyttä ennemmin, ettei tule niin shokkina. On meidän serkkuja yrittäjinä ja sitten on tätiä ja enoa ja muuta, että on kyllä laajasti on perhepiirissä ja suvussa kulkee yrittäjyys. Seuraava kysymys olisikin ollut, että onko se niin kuin halu yrittäjyydestä ja yrittäjäksi ryhtymisestä, niin tuleeko se äidinmaidossa vai kasvetaanko siihen? Tuossa kuului, kun vähän voi olla tulla äidinmaidossa, mutta kuinka siihen kasvetaan? Kyllä mulla on ainakin ollut jotenkin aina tosi selkeä se juttu, että mä haluan yrittäjäksi, että mikä se
tavallaan ala on, niin se on ollut ehkä vaihdellut, että kyllä olen koittanut montaa juttua ennen ravintola-alaakin, mutta tämä oli se, mikä vei sitten mennessään. Ja kyllä se tietenkin se sellainen jotenkin luovuus siinä omassa työssä, niin se on jotenkin niin huumaavaa. Kyllä mä koen ihan samanlailla, enkä koe, että meitä olisi kyllä ikinä niin kuin painostettu siihen tai mitenkään niin kuin oltu, että se yrittäjyys olisi sitä, mihinkä niin kuin pitäisi lähteä tai muuta. Että kyllä se on ollut ihan oma valinta ja se halu, mitä niin kuin tehdä sitä ja tehdä sitä itselle. Mitä muistatte, minkälaisia oli teidän ensimmäiset työt, mitä teitte? Me ollaan oltu varmaan jokainen meidän äitin tilitoimit. Mä oon ainakin ollut siellä täyttämään niitä papereita ja järjestämässä papereita ja tuhoamassa vanhoja papereita. Ja sitä kautta mä pääsin sitten äitin asiakkaalle tuohon Tallinnin tuvalle kesätöihin myymään jäätelöä. Mä olin siellä ja sitten mä oon ollut 16, kun mä oon päässyt Seinäjoen duuniravintoloille sitten töihin blokkaamaan. Ja mä hain erikseen Vaasan työsuojelupiiristä yötyöluvan, että mä sain alaikäisenä tehdä tätä ravintolalla hommia. Et se on ehkä tullut sieltä kotoa se, että töitä on tehtävä ja niin kuin se esimerkki kovasta työteosta ja ahkeruudesta. Ja oppinut nauttimaan siitä. Kyllä. Mä oon ollut, no toki siis omissa perheyhtiöissä on tullut oltua, mutta sitten pääsin kesätöihin myöskin äidin asiakas suostui ottamaan rahtitaksille. Mä olin siellä järjestäisi papereita ja siivoamassa ja mä muistan, Pasi Haaramäki vieläkin muistelee sitä, että kun Anu laitettiin siivoamaan vessaa, ja mä sanoin, että en mä voi sitä siivota, kun se on niin likainen. Siitä se mun siivoajan ura sitten lähti, ja mä pääsin myöskin tuonne ISS:lle Atrialle siivoamaan, ja mä olin siellä sikalinjalla ja muualla, että se oli kanssa aika, mitä nyt sanoisi, siis todella opettavainen työpaikka, että kovaa, tosi kovaa työtä, ja koskaan et tiennyt, olit siivoamassa vaikka jotain pukukoppia, niin siinä oli pojat laittanut siellä selkärangan siivouskärryyn, niin että sen joutuu ottaa sitä ensin irti ja sitten jatkamaan. Ja ollaan me jokainen tietysti meistä sisaruksista ollut raudatteella sitten tekemässä jotain hakasia ja vähän semmoista niin kuin nuoruudessa kanssa tietysti. Upeita tekijäihmisiä olette. Siitä päästiinkin hyvin aasinsiltaan Pohjanmaan raudatteeseen. Kerro sen tarinan ja kuinka päädyit sen johtoon? Pohjanmaan raudate on perustettu 1983 ja meidän isä on tullut siihen mukaan sitten 1987 vuonna. Hän on ollut siinä sitten yrittäjänä sen yhtiökumppaninsa kanssa noin 30 vuotta ja siinä vaiheessa, kun se varmistui, että mä haluan olla mukana ja jatkaa sitä, niin meidän perhe sitten osti sen yhtiökumppanin siitä osuuden pois. Ja ensin mä olin kertomassa siellä, että miten, mistä hitsataan ja miten, ja sitten pikkuhiljaa opettelin itse hitsaamaan ja siitä sitten tein niitä seiniä ja muita kaikkia mahdollista, mitä siellä oli, siivoilin välillä ja tein siitä puolta ja siitä pikkuhiljaa sitten toimistoon ja sieltä aina välillä, kun näytti siltä, että hallin puolella oli kovempi kiire, niin meni ottaa aina kun mahdollista, niin myös siellä. Nyt sitten viime kesänä musta tuli toimitusjohtaja, että meidän isä sitten siirtyi siltä paikalta pois. Että. Kyllä. Kuulostaa täydelliseltä koulutieltä toimitusjohtajaksi sille paikalle, missä sinä olet. Joo. Me ollaan nyt upeassa Uppalan kartanossa ja siksi haluaisinkin kysyä, että kuinka tämä upea kartano, koko tämä miljöö, mikä tämän tarina ja miten tämä päätyi sinulle? Uppala on yksi Seinäjoen kantatiloista, jonka ympärille sitten kaupunki on rakentunut. Ja tämä tietysti liittyy olennaisesti Seinäjoen historiaan. Täällä on monenlaisia yrittäjätarinoita elänyt täällä pihapiirissä. Ja Talan perhe on tässä viimeisenä asunut. Tämä oli siis melkein tuohon 2000-luvulle asti asuinrakennuksena. Ja minä 23-vuotias tradenomi-opiskelija juoksi aamulenkkiä tuosta ohi ja katselin näitä taloa, että vitsi, tämä on niin ihanan näköinen. Ja luin sitten lehdestä joku päivä, että nyt se on myyty. Ja sanoin sitten mun äidille, että nyt ne rakentaa siihen kerrostalot päälle ja tosi harmi, koska Seinäjoelta puuttuu tätä vanhaa rakennuskulttuuria, että ei ole sillä lailla
sitä hirveän paljon säästynyt. Ja mun äiti sanoo, että tässä on varmasti olemassa joku suojelumääräys tai jotain, että tämä on niin kuin merkittävä osa Seinäjoen tarinaa, että jos ei rakennusliike ota sitä omaksi toimistokseen, niin ne myy sen kyllä. Että soitat sinne ja kysyt, että myykö ne sen sulle. Ja niin mä soitin, että tässä on Anu, hei, että haluaisin ostaa sen talon. Ja kävi niin jotenkin ihmeellinen tuuri, että silloinen lemminkäisen aluepäällikkö Sakari Kuusio sanoi, että no tuu tänne vähän kertomaan sun visiosta. Ja minä 23-vuotiaan innolla sitten menin sinne ja siitä alkoi neuvottelut. Ne sitten kesti muutamia vuosia, että tässä oli kaavamuutoksia ja jotain, mikä ei tarjoilijan järkeen sinänsä mene, mutta niitä odottelin ja koitin siinä välissä hankkia itselleni mahdollisimman paljon ensinnäkin työkokemusta alalta ja sitten hankin myöskin restonomin koulutuksen ja sommelierin koulutuksen. Ja sitten 2007 viimein koitti se vuosi, kun tehtiin kaupat tästä ja sitten meillä oli tämä talo, mutta tämä ei ollut ihan nykyisellä mallillaan vielä siinä vaiheessa. Ja Sakari Kuusio antoi sellaisen hyvän vinkin, että hankit niin kuin hyvät yhteistyökumppanit, niin se on niin kuin ensimmäinen hyvät suunnitelmat, että ne maksaa itsensä aina takaisin. Sitten mä rupesin kartoittaa yhteistyökumppaneita ja jonkin verran, niin kuin, vaikka silloin oli jo 27 vuotta, niin sai ehkä kokea sellaista, että osa ihmisistä ei tavallaan ottanut vakavasti, että siinä kävi jotain, joka vähän pyöritteli silmiä ja muuta. Ja sitten mä kuitenkin löysin ihan todella upeat yhteistyökumppanit. Tässä oli Eloniemen Kirsti arkkitehtina ja Seira oli sitten toteuttamassa tätä Kitinojan Keijo ja Leventtisen Pauli. Ja he oli oikeastaan aika mahtavia tukipilareitakin tässä, että kaikki sitten onnistui. Sitten kun me oltiin tehty täällä purkuhommat, niin sitten tuli ammattilaiset jatkamaan ja puolisen vuotta niin oli kartano saanut kokonaan uuden sisäilmeen, että vanhat hirsiseinät on ne, mitä on jätetty. Että se oli mun toive ja sitten ehkä tuossa on muuria, mikä on alkuperäistä, mutta muuten aika lailla kaikki oli 50-luvulla remontoitu niin, että ei ollut semmoista vanhaa säilyttämisen arvosta ja sen takia täällä ravintola tänä päivänä onkin. Ja nyt meillä on 10-vuotisjuhlavuosi, että aika mahtavaa on ollut, että sanotaan, että aina ei ole ollut ihan pelkkää ruusulla tanssimista tämä yrittäjän tekeminen, mutta että kyllä se mikä ei tapa, niin se kasvattaa. Että kyllä se on pohjalainen sisu, mikä vaan yltyy, jos on vastoinkäymisiä. Että, niin kuin tuossa todettiin tuossa hevoshommaskin, niin aina kun rupeaa tuntumaan, että niin kuin jotenkin on liian helppoa ja kyllähän tämä tässä menee, niin silloin tietää, että nyt täytyy poistua mukavuusalueelta ja kehittää jotain uutta. Kuulostaa hienolta tarinoilta. Minkälainen paikka Seinäjoki on yritykselle ja yrittäjälle? Mä ainakin koen, että Seinäjoki on ihan todella upea paikka yrittää. Täällä on Into Seinäjoki tekee niin kuin mahtavaa työtä meidän yrittäjien sparraamiseksi, että tietenkään kukaan ei voi tulla niin kuin sun puolesta hoitamaan niitä töitä, että parasta mitä voi olla, niin on kasvattaa sitä yrittäjän omaa pääomaa, niin kuin, että opettaa. Antaa oppia siihen, että mitä juttuja voi hyödyntää, että mä oon ainakin saanut todella paljon kaikkea markkinointia ja johtamiseen ja kaikkiin tällaisiin koulutusta ja silloin kun mä opiskelin, niin mä ajattelin, että se markkinointi on oikein tervanjuontia, mutta nyt nämä kaikki koulutukset ja muut, niin siitä on tullut ihan mun intohimo, että se on ollut musta niin kuin, on todella upea juttu, että tarjotaan tällaisia mahdollisuuksia. On, ja sitten musta tuntuu, että Seinäjällä jotenkin tämä niin kuin tämä pohjalaisuus ja tämä, se niin kuin näkyy jo yrittäjien kesken ja myös sitten taas niin kuin henkilöstö ja muut, että se yhdessä tekemisen meininki ja se, niin kuin, että ollaan niin kuin ahkeria ja reippaita ja tehdään tosi paljon töitä. Että, niin kuin, se hyvä työvoima on kyllä semmoista, mitä on kyllä mahtavaa, että sellaisen on saanut. Ja se on kyllä, niin kuin pohjalaisia kyllä arvostetaan ja tältä Seinäjältä kyllä löytyy hyviä tekijöitä. Ja sitten sijainti on tietysti hyvä kans, että tästä on, niin kuin, yhteydet on hyvät yhteydet joku puolelle Suomea. Joo. Osittain vastasittekin tähän, mutta ajattelin vielä kysyä, että mitä niitä syitä voi olla, minkä takia niin upeita menestystarinoita, esikuvatarinoita yrityselämästä, niin kuin se, että minkä takia Seinäjoelta löytyy niitä niin paljon tosi hyviä tarinoita onnistumisesta, menestymisestä, hienoja yrityksiä, jotka niin kuin,
tunnetaan ympäri maapalloa. Minkä takia? No, tietysti varmaan koulutus on yksi sellainen. Sieltä tietenkin lähtee kaikki, että on hyvät koulutukset. Seinäjoki tarjoaa niin kuin tällaisia varmaan tekijäkoulutuksia, että meillä on paljon, ammattikoulussa on hyvät jutut ja ammattikorkeakoulussa ja niin edelleen. Ja tietysti kyllä mä sanoisin, että on se tämä meidän niin kuin pohjalainen sielumaisema on yksi sellainen, että täällä niin kuin tehdään niin hyvää jälkeä, kun me tehdään parhaamme, niin tulee vähän parempaa. Niin, että se halutaan näyttää, että osataan tehdä ja halutaan, että kun ollaan oltu hyviä, niin pysytään myös siellä hyvällä ylhäällä. Niin kuin, että halutaan nähdä vaivaa siihen, että taso säilyy. Kyllä, ja että se taso on hyvä. Mm. Että ei mennä sieltä, mistä aita on matalin, vaan että ennemmin ylitetään se. Jos mä jotenkin ymmärsin jo tässä, niin matka kumminkin teillä on vasta aika lailla alussa. Mm. Minkälaisia suunnitelmia teillä on tulevaisuudesta? Meillä on ainakin tietysti ollaan laajentaa liiketoimintaa, että nyt Uppalalla on 10. vuosi menossa ja totta kai täälläkin jatkuvasti kehitetään ja mietitään uusia juttuja, mutta että Uppalan tytäryritys avaa sitten kesällä tuossa Seinäjoen keskustassa, niin kyllä koko ajan jotain uutta on vireillä. Joo, kehittää on tarkoitus ja vähän uudistaa noita tuotantokalusteita ja ohjelmistoa päivittää ja sitten mahdollisesti sitten jossain vaiheessa ehkä jotain laajentaa tai jotain, että sen näkee siitä. Hiljaa siitä taas varmasti. Jos mä tiivistän meidän keskustelua tässä niin kahteen ohjenuoraan, niin voisiko ne olla, että haluaa tehdä paljon töitä ja joka päivä oppia ja olla parempi, niin sillä pääsee aika pitkälle. Kyllä, se on totta. Loppuun mä haluan vielä kysyä yhden, mä pohdin, kun juttelen yrittäjien kanssa, niin on sanonta, yrittänyttä ei laiteta. Ja jos sitten ei yritä, niin mihinkä laitetaan? Mikä tämä juttu on? Mitä se tarkoittaa? No nyt on kyllä tosi vaikea. Siis voisiko ajatella silleen, että tavallaan sitä epäonnistumista ei saa pelätä. Että se joka ei yritä, niin se on niinku huonompi vaihtoehto kuin se, että jättäisi niinku yrittämättä. Et mun mielestä niinku se, että sä yrität, niin totta kai se epäonnistumisen mahdollisuus on aina siellä. Mm. Että se, joka pelkää, niin se ei voi siihen lähteä. Niin. Se on kyllä ihan totta. Kiitos. Oli mahtavaa tutustua teihin. Kiitos samoin. Anulle ja Pialla virtaa vahva yrittäjäveri suonissaan. Oli upeaa oppia heiltä lisää. Isoin oppi oli, että pelko pois. Ei pidä pelätä työntekoa, vaan nauttia siitä. Eikä pidä pelätä epäonnistumisia, koska jotain tekee ja kun yrittää, siinä on kaksi vaihtoehtoa. Joko onnistuu tai epäonnistuu. Ja jos epäonnistuu, niin silloin aina oppii. Eli kun yrittää, niin voittaa aina.